No niin, nyt mä jaan tästä screenin vielä ja mennään tuonne keskustelemaan arkielämästä. Ja me ollaan Darjan kanssa tässä nyt tunnilla ja ensin otetaan vähän muutama lämmittelykysymys, niin sä voisit ehkä kysyä myös minulta jotakin, mutta mä kysyn sulta pari kysymystä tästä listalta ihan. Niin vähän tutustutaan myös toisiimme, koska emme ole aikaisemmin tavanneet. Miksi sä yleensä menet kauppaan? Meetkö sä ruokakauppaan vai ostatko sä jotakin tarvikkeita? Et mä voin itse kertoa itsestäni, että mä en tykkää yhtään käydä kaupassa. Mä paljon mieluummin tilaan internetistä ja nykyään mä tilaan myös ruoan internetistä, niin miten sä toimit? Miten sä tykkäät toimia? No niin, no tavallisesti mä menen jalkakivikauppaan. Mä en osta jotain netissä. Ja mä menen kauppaan joka päivä, koska no, mm-hmm. se estää hävikiä, koska mä voin saada vähän ja syö kaikki ajoissa. Joo, ja tavallisesti mä ostan ruokaa ja mä yritän ostaa vain terveellistä ruokaa, hedelmiä, kasviksia, kalaa. Ja mä laitan ruoka itse. Harvoin mä menen ravintolaan, mutta tavallisesti mä laitan ruoka itse. Joo. Eli selvästi sulla on tämmöiset ekologiset elämänarvot. Sä haluat estää hävikkiä ja käyttää sen, mitä sitten syöt. Ja se on mulla myös tavoite ja myös oikeastaan sama tavoite, mutta toinen strategia. Mm-hmm. Mutta se on myös hyvä, kun sitten sä menet kauppaan usein, niin sitten sä tiedät varmasti, että sä ostat sen, mitä sä juuri sinä päivänä tarvitset. Tosi hyvä. Kiitos. Ja sitten onko sulla jotakin tällaisia etukortteja? Käytätkö sä bonuskortteja tai plussakortteja tai S-kortteja, kun sä käyt kaupassa? Joo, mulla on S-kortti ja myös K-plussakortti, mutta K-market on kalliimmin kuin S-market, S-ryhmä. Ja sen takia tavallisesti mä käyn S-kaupassa. Ja myös äskettäin Lidl-kauppa aloita omaa bonusohjelma ja myös heillä on. Ajaa, mä en tiennytkään. Joo, myös nyt heillä on sovellus. Ja mä kautan sitä, kun olen Lidlissä. Mutta se on vähän kaukana mun kotoa. Okei, joo. Tiedätkö, onko Lidlillä jo tällaista niin kuin toimitusta, että saako sieltä tilata kotiin? En tiedä. Joo. Mä en ole ainakaan huomannut, mutta mä en myös tiennyt sitä, että heillä on oma bonusohjelma. Että ihan hyvä tietää myös. Aika monet kaupat on siihen lähteneet ja toiset tykkää siitä, toiset eivät, koska he eivät halua, että rekisteröityy kaikki tapahtumat. Mutta mä ajattelen, että mulla on myös kaikki muut, mutta Lidlin korttia mulla ei ole vielä. Onko sulla sitten, kun sä menet kauppaan, niin onko sulla yleensä joku kauppalista tai joku, miten sä muistat, mitä sun pitää ostaa? Ja otatko sä aina kuitin vai et? No joo, totta kai mulla on kauppalista. Se on, no, se on hyvä keino ei ostaa mitään, että mä en tarvi. Joo, ja tavallisesti, jos mulla on lista, mä muista kaikki.
Joo. Kaikki tai sitten kaiken. Joo. Kyllä. Joo, sä sanoit tosi hyvin tuossa, että se on hyvä keino olla ostamatta mitään, olla niin, että ei osta mitään turhaa. Kyllä. Mulla yleensä myös täytyy olla muistilista. Tai jos mä menen ihan fyysisesti kauppaan, niin sitten mä yleensä haen jotakin, mitä mä unohdin tilata, mutta ilman listaa en muista mitään. Täytyy aina olla kaikki. Joo. Okei. Nyt me ei oteta dialogia yksi, vaan otetaan täältä. Käytkö sä joskus kampaajalla? No, joo, joskus. Joo. Ilmeisesti et kuitenkaan ihan kovin usein. Vastauksesta päättelen. Käytkö muutaman kerran vuodessa tai useammin? No joo, ehkä 2 kertaa vuodessa. Okei. Joo. Nyt sä haluaisit leikata ja värjätä hiukset. Ja nyt tässä tämä dialogi 2, niin tämä on vähän samannäköinen kuin se on sitten siellä ykitestissä. Täällä on aina annettu myös sekunnit. Ja mulla on täällä, mä näytän tämän SoundCloudin. Mulla on täällä SoundCloudissa arkielämä ja asiointi playlista ja sitten täällä on tämä sama dialogi 2. Katsotaan, missä se on. Normaalisti aina mä aloitan sen väärästä kohdasta. Se on tuolla. Tuossa on se arkielämädialogi. Eli täältä voit kuunnella näitä dialogeja niin monta kertaa kuin haluat. Tämä on ihan löytyy internetistä ja on ihan avoin sivu. Ja mä olen tänne lukenut nämä kaikki dialogit ja esimerkiksi tämä dialogi 2, niin siellä on myös breikki aina tällainen, että siellä on tauko sen verran, että sä saat puhua tasan sen esimerkiksi 10 sekuntia samalla tavalla kuin sitten ykitestissä se tulee olemaan, niin saat semmoisen realistisen ajatuksen siitä, että miltä se tuntuu sitten siellä testissä puhua. Ja nyt kun me treenataan, mä voin näyttää sulle tämän dialogin mallipuheen, eli nämä repliikit nyt mä kohta soitan sulle tuolta nauhalta. Mutta nyt sä voit katsoa, ymmärrätkö mitä näissä hänen repliikeissä on. Moi. Mitä ajattelet? Onko ihan selvä? Joo, ihan selvä. Joo. Sitten me voidaan kuunnella. Mä laitan pikkusen asetuksia tältä vielä paremmin, että nämä tulee oikealla tavalla ja mun täytyy jakaa tämä skriini vielä uudestaan, että sä kuulet myös nuo äänet tuolta nauhalta. Niin mennään sitten takaisin tänne ja jos sä olet valmis, niin me voidaan aloittaa. Mä lähden soittamaan sulle tämän dialogin ja sano, jos ei kuulu. Mä en nyt puhu mitään, eli kampaaja aloittaa ja sit sä luet tästä, mitä sun pitää tehdä ja koita reagoida niin hyvin kuin osaat siihen, mitä hän sanoo. Niin, selvä. Oletko valmis? Valmis. No niin, hyvä. Sulla taisi olla aika mulle varattu. Tuu tänne istumaan. Ootko sä meillä ensimmäistä kertaa? Moi. Joo, mä olen ensimmäisen kertaa tällä. Ja mä olen jännittävä, koska mä haluaisin jotain muuta. Mitä sitten ajattelit, että tänään tehdään? No, mulla on aina pitkä hiukset, mutta haluaisin muutoksia. Ehkä me voimme tehdä jotain
niin kuin lyhyt hiukset ja kirkka väri. Onko se mahdollista? Voisitko tehdä tätä? Mutta ei mitään hullua. Kuinka paljon se maksaa? Kato taas. Tässä olisi tällainen esimerkki tässä lehdessä. Olisiko tämä hyvä? No, en todellakaan hyvä. Mä haluaisin jotain modernimpia ja ehkä vähän pitkämpi hiuksia, koska mä olen tavallisesti mä käyn urheilussa ja se on tärkeää, että on mahdollista kiinni hiuksia. Nyt mä luulen, että mä ymmärsin idean. Mitäs, haluaisitko juoda jotain? Onko teillä teettä tai maitoa, mutta ei liian kuuma? Ehkä jos... Selvä. Tuossa pöydällä on lehtiä, joita voi lukea, ja meillä on täällä myös wifi, jos sä haluat surffata. Joo, kiitos. Ja voisitko sanoa wifin salasana? Mä voin surfailla netissä. Kyllä, vähän. Kyllä. Mä menen hakemaan vähän tarvikkeita ja sitten aloitellaan. Joo, tosi hyvä. Haluatko vielä toisen dialogin? No, miksi ei? Joo, täällä taitaa olla vielä tuossa oli kahvilajuttu. Mä näytän sulle nyt, täällä on vähän enemmän puhetta. Ja tämä on puhekielistä puhetta. Ja tämä dialogi on siis kahvilatilanne ja nyt siellä on jotakin ongelmaa siellä kahvilassa. Haluatko katsoa nämä tekstit ensin ennen kuin me aloitellaan? No, ei tarvi. Mä voin vain kuuntella. Joo, okei. Okay. Ja reagoida. Joo, hyvä. Ja nyt voit ihan hetken katsoa vielä näitä. Tuleeko niistä mitään kysymyksiä? Joo. Selvä. No, sitten aloitetaan. Mä laitan sieltä dialogin 3 alkamaan. Hei, maistuuko kahvi? Hei, no anteeksi, mutta mun kahvi ei ole musta ja myös on vähän villeä. Ja mä pyysin sinulta pari makeustabletti sisällä. Voi että. Mä oon pahoillani. Mä voin totta kai vaihtaa sen kahvin ja antaa sulle uuden kahvin tilalle. No, mä en ole varma, että vielä haluan ottaa toista kuppia. Onko teillä jotain muuta? Ehkä mehu tai teetä tai... tavallinen vesi. Mä voisin katsoa ruokalista ja valita jotain. No juu, se on tietysti ihan ymmärrettävää. Olisiko joku toinen juoma parempi? Joo, toinen juoma olisi parempi. No, mä otaisin ehkä oranssimehua. Ja onko teillä jotain jälkiruokia, esimerkiksi pullaa tai... Selvä. Laitetaan sellainen. Vitsi, on kyllä tosi pahoillani nyt tästä kahvista. Meillä olisi täällä tuoretta pullaa myös. Jos mä antaisin sellaisen sulle myös kaupan päälle. Oh, se olisi tosi hyvä, kiitos. Mä tykkään pullasta paljon, erityisesti jos sisällä on paljon sokeria. Ja, no niin, tässä olisi tää toinen juoma. Ja vielä kerran pahoittelut tapahtuneesta. No, kiitos paljon palvelusta ja että sä suostuin muuttaa mun juoma. Ja, kiitos sulle, että sanoit. Monet asiakkaat vaan juo sen pahan kahvia, sitten ei koskaan enää tule takaisin ja puhuu pahaa kahvilasta muille. Asiakaspalaute on meille tosi tärkeää. Hei. No niin, laitetaan kiinni. Oliko
oliko luonnollisen tuntuneen tilanne, voisiko olla tällainen, sanoisitko oikeasti kahvilassa suoraan vai olisitko hiljaa ja joisit pahan kahvin? No mä olen ihan hiljaa. Ehkä mä voin sitten, en tiedä, kirjoittaa arvosana Googlissa, mutta joo. En ole varma, että mä menen myyjälle ja sano, että mä en ole tyytyväinen palvelusta. Joo, se on, ne on aika kiusallisia tilanteita. Mä myös, sehän on niin kuin paljon reilumpaa, että sanois siellä kahvilassa, mutta sitten taas toisaalta se on niin kuin tosi vaikea tilanne. Mä luulen, joo, että mä olisin myös hiljaa joisin sen kahvin. Täällä on useampia dialogeja, mutta otetaan seuraavaksi täältä reagointitehtäviä. Ja nämä tulee sarjoissa, eli näitä on normaalisti 5, 6, 7, joskus voi olla jopa enemmän. Mutta nyt kun me ollaan tässä kahdestaan tänään, niin me voidaan harjoitella tämä sillä tavalla, että sä vähän aikaa katsot nyt tuota tehtävää yksi ja sitten sä annat vastauksen noin maksimi puoli minuuttia. Mä voin ottaa sulta vaikka vähän aikaa ja sitten mä kiitän sua siitä vastauksesta ja mennään heti eteenpäin. Otetaan 3 tehtävän sarja nyt. Eli nämä tulee nyt aika nopeasti sulle. Kokeillaan. Mä otan tästä nyt kellon ja tuolla on ajanotto. Niin annan sulle nyt vaikka 25 sekuntia aikaa per tehtävä. Ja nyt sä voit tutustua tehtävään 1. Oletko valmis puhumaan? Joo, olen valmis. Okei. Aloita puhuminen nyt. Moi, anteeksi, mutta mä tulin tämän ravintolan ja kaikki pöydät ovat likaisia. Onko se mahdollista, jos joku menee siivoamaan pöydää, koska mä tulen töistä ja mä olen tosi väsynyt. Mä haluaisin vaan levätä hetkeksi, mutta se ei ole mahdollista tässä sitkossa. Kiitos. Kiitos. Nyt tutustu tehtävään numero 2. Ja oletko valmis? Joo. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Moi. No, sä olet lainannut mun autoa äskettäin ja kun sä palasit sitä minulle, sisällä ei ole bensiiniä, mutta kun sä lainannut siitä, sisällä oli bensiiniä ja se oli täysin. Ja mä luulen, että sun pitää ehkä ottaa mun rahaa tai... Kiitos. Vielä 1. Nyt tutustu tehtävään 3. Sitten aloita, ole hyvä. Hei, mä haluaisin palkata siivojan kotiin. No totta kai mä en halua siivota itse, no mulla on miljoonia syyttä. Esimerkiksi mä haluaisin käydä juoksemassa useammin ja tavata ystäviä joka päivä. Ja myös mulla on paljon töitä ja mun täytyy opiskella suomea. Mulla ei ole vapaa-aika ja totta kai mulla ei ole aika siivota. Ehkä sä tiedät joku. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Sitten otetaan 1 kertomisen tehtävä. Ja tämä on se ensimmäinen tehtävätyyppi. Ykitesti alkaa aina kertomisen tehtävällä. Ja siinä on aina 1 tehtävä. Ei näin monta niin kuin meillä nyt tässä. Siitä syystä... Mä valitsen sulle nyt tämän ensimmäisen, eli sä et nyt saa itse valita, minkä sä teet, vaan saat tämän 1 tehtävän
aikataulut, millainen ajankäyttäjä sä olet. Ja nyt sä saat hetken aikaa tutustua tähän tehtävään, että siellä vajaa minuutti yleensä on aikaa. Ja sulla voi olla joku paperi tai joku, mihin sä sitten merkkailet omia merkintöjäsi, niin voit ihan hetken aikaa miettiä ja sitten kun olet valmis, niin aloitetaan. No, ehkä mä voin yrittää nyt. Joo, mä luulen, että noin vajaa minuutti menikin tuossa aikaa, niin nyt jos olet valmis, niin mä laitan taas kellon ja laitan sulle tosiaan ton 1,5 minuuttia aikaa, niin mä stoppaan sut sitten, kun aika täyttyy. Aloita, ole hyvä. No, mä luulen, että ajanhallinta on tosi tärkeä asia elämässä ja mä voin sanoa, että mä olen korkea ajankäyttäjä ihminen. Mulla on aika tiukka aikataulu ja mä kirjoitan kaikki asiat mun vihkossa ja mä organisoidan kaikki tosi ahkerasti. Aamulla mä menen töissä ja töissä mä teen mun työtä ja sen jälkeen mä käyn urheilussa, juoksemassa. Sen jälkeen mä opiskelen suomea ja mulla on aika tarkka aikataulu. Mä luulen, että hyvä keino sopia aikataulu on ajatella, mikä on tärkeä, mitä ei ole tärkeä ja sen jälkeen kirjoita, mitä pitää tehdä ja kuinka paljon aikaa sun pitää vietä tekemässä sitä. Jos mulla on vapaa-aika sen jälkeen, mä voin vähän levätä, hengähtää, ehkä katsoa jotain. Kiitos. Kamala. Joo, eli noin 1,5 minuuttia sulla meni. Ja joo. No, otetaan vielä yksi tehtävätyyppi. Ja nyt mä näen siellä L, sä olet mukana, jos sä haluat tulla mukaan, niin sä voit myös miettiä, jos sä haluat yhden mielipiteen puhua, niin voin ottaa sinut tuossa Darian jälkeen. Mutta nyt sä saat, Daria, valita yhden. Ykitestissä sulla on 2 mielipidettä, joista sä saat valita toisen, josta sä puhut 2 minuuttia. Mutta nyt sulla on tässä, kun harjoitellaan, niin nyt sulla on 4 varianttia ja yhden saat valita. Mä otaisin ensimmäinen. Joo. Se on hyvä valinta ja siitä on juurikin hyvin helppo löytää sitä vähän korkeampaa tasoa, että kun se on ehkä globaalikin asia. Nyt voit ihan hetken aikaa miettiä ja sitten kun olet valmis, niin mä laitan sulle 2 minuuttia aikaa. No, ehkä mä voin aloittaa. Okei, no niin. Sitten laitetaan ja, kuinka ajan. Kuinka 2 minuuttia? No. Joo, mä laitan 2 minuuttia. Ja aika alkaa nyt, ole hyvä. Me asumme suuressa maailmassa ja totta kai globalisaatio tulee kaiken maihin ja kaikissa maissa on sellaista ravintoloista kuin McDonald's, KFC ja monta muuta. Ja totta kai tässä on oma hyötä ja haita. Mä sanoisin, että hyötyä on, että jos mä käyn McDonald'sissa, tässä on kaikki
tässä on standardit. Ja jos mä käyn sitä Indiassa, se on ihan sama kuin Suomessa. Ja se on hyvä, erityisesti jos mä pelkään ottaa riskejä ja ostaa jotain uutta. Mutta totta kai joskus mä käyn mieluummin lahiravintolassa paikassa, koska niissä on erityinen tunnelma. Jos mä matkustan johonkin, mä haluan, no Espanjassa mä haluan syödä espanjalainen ruoka, ja Venäjällä mä haluan syödä Venäjän ruoka. Tässä on pieni ongelma, että tavallisesti suuressa yhtiössä on enemmän rahaa, he ovat rikkaampi, ja kaikki pienet ravintolat voi katoa yhtäkkiä. Totta kai meidän täytyy kannata pieniä. Kiitos. Kyllä. Eli tavallisesti isoilla ravintoloilla on enemmän, tai ravintolaketjuilla on enemmän rahaa, ja pienet ravintolat voivat kadota. Mm-hmm. Joo. Sano vielä, mitä sä halusit sanoa, tämä viimeinen lause tämän jälkeen, mitä mä en ehtinyt kirjoittaa. Ehkä, että meidän täytyy kannata pieniä ravintoloja ja käydä siitä enemmän, koska neidän omistajat yrittävät pitää tämä erityinen tunnelma, ja se ei ole mahdollista toistaa. Niin kuin mukailla suuressa ketjussa. Se uniikkius niissä, että sitä ei voi niin kuin kopioida tai monistaa. Joo, niin kuin sanoin. On omat hyötynsä ja haittansa siinä. Ja näissä kaikissa, ja se on ihan totta, että se on turvallista, jos sä menet vaikka Intiaan McDonald'siin ja sitten sä menet jossain toisessa maassa, niin sä tiedät, mitä siellä on, ja ei ole riskiä, mutta sitten niin kuin kerroit, niin niissä paikallisravintoloissa on oma erityinen tunnelmansa. Ne ovat uniikkeja ja ne ovat erityisiä, ja kyllä mä väittäisin, että se ruoka maistuu paremmalta. Tai kahviloissa ainakin monissa, mutta totta kai riskit on sitten suuremmat. Ja Espanjassa haluat syödä espanjalaista ruokaa, Venäjällä venäläistä ruokaa. Ja meidän täytyy kannattaa pieniä ravintoloita ja käyttää niitä enemmän, koska niidenkin täytyy säilyä hengissä. Ja jos me halutaan, että kaikki on sellaista suurta ketjua ja kaikki on vähän samanlaista, niin silloin nämä pienet ravintolat katoavat. Joo, sanoisin, että tosi hyvä treeni. Kiitos Darja sulle ja kiitos L sinulle, kun olet siellä kuuntelemassa. Haluatko Darja kysyä vielä jotakin vai lähdetäänkö viettämään iltaa?